kypsä, mutta onko aika kypsä, kun tullaan sinne kuuluisaan kolmosmutkaan koko DRS-vauhdilla, niin tässä voi nyt sattua ja tapahtua aivan mitä vaan. Katsokaa, kun Sika tulee nyt sitä Pekkamonista ohi ja lähtee haastamaan, mikä on Pekkamonin vastaus, pystyykö hän tässä kaudesta kuittamaan. Iaman menee pitkäksi kyllä sijalla ja Pekkamon pystyy kuittamaan ja pitämään paikkansa. Kyllä hän taistelee itselleen sen sijaan. Nyt mä neuvottelen rengasta vasten kohti tuota seuraavaa mutkaa numero 5 ja katsotaan, mikä siellä on vastaus kummallakin kuljettajalla. Ja Pekkamon pyrkii pitämään pintansa ja kyllä Pekkamon melkein ajautuu jopa ratarajan ulkopuolelle ja Sika tulee. Tuleeko sitten ulkautta vielä voittajana ulos? Ei tule. Kyllä nämä nyt tarjoavat nämä herrat virhettä meille kyllä oikein matsua täydeltä, mutta kyllä Pekkamon pitää sijansa, mutta kuinka kauan hän pystyy sitten pitämään tuota hirmua, tuota mustaa mersua takana? Joo, nyt on ainakin siellä loistavaa työskentelyä, haastaa Pekkamonia koko ajan, että kyllä tuossa keskittyminen ihan pakolta jossain kohtaa herpaantuu, jos tollaista hiilostusta tulee koko ajan. Proffakin siinä ihan etäisyydellä vielä odottelee omaa hetkeä ja PK-kappaleen.